Alussa loi Jumala taivaan ja maan, ja maa oli autio ja tyhjä, ja pimeys oli syvyyden päällä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Ja Jumala sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Raamattu on ymmärrettävää puhetta. Sen lukeminen ei edellytä erityistä koulutusta, vaan kaikki ihmiset kaikista kulttuureista ymmärtävät sen pääsanoman. Meteorologi kuvaa auringon nousuja ja laskuja. Hän puhuu ikään kuin maa olisi kaiken keskus. Näin hänen puheensa on ymmärrettävää. Raamatussa kaiken keskus ei ole maapallo, vaan hän, joka loi kaiken. Kaiken keskuksessa on Jumala, jolla on langat käsissään niin luomistyön prosesseissa kuin ihmiskunnan historiassa.